Olemme päässeet harvinaisen lähelle seuraamaan, kun alfatyyhtynen Avis alfatus matkaa läpi hyytävän urbaaniaavikon. Nuori koiras on haavoittumaisimmillaan juuri näihin aikoihin illasta pitkään kestäneen metsästyksen jäljiltä. Alfatyyhtysen pariutumisvietti on suuri. Se saattaa paritella jopa useita kertoja viikossa, mikäli vain löytää tarpeeksi halukkaita naaraita. Kuitenkin erityisesti koiraat näyttävät kateutensa kokeneempia pesänrakentajia kohtaan. Vaikka alfatyyhtysen kommunikointitaidot ovat heikot, on se itse vakuuttunut omista saavutuksistaan ja kyvyistään kaikilla elonsa osa-alueilla. Siksi alfatyyhtynen ei lannistu huonosta metsästysonnestaan, vaan se vaeltaa toiveikkaana ympäri betonitundraa sopivaa pesää etsien. Alfatyyhtyselle on hyvin tyypillistä merkata reviirinsä urbaaniaavikolla yöaikaan. Kappas, näyttää siltä, että alfatyyhtynen on löytänyt naaraspuolisen glitterkurjen, jota hän primitiivisesti yrittää merkata omaksi kumppanikseen. Glitterkurjet harvemmin pitävät näin suorasta tavasta. Laji vaatii tyypillisesti pitkät soidinmenot ennen parittelua. Alfatyyhtyseltä tämä valitettavasti harvemmin luonnistuu, koska koiraat ovat kärsimättömiä ja nopeita liikkeissään. Alfatyyhtyselle on myös tyypillistä ottaa yhteen ruokailupaikoissaan muiden lintulajien kanssa. Jos muut lintulajit eivät osallistukaan uhitteluun, poistuu alfatyyhtynen paikalta itseoikeutettuna voittajana. Yleensä tunteja jatkuneen kumppanin etsinnän jälkeen alfatyyhtynen täyttää sisälleen jääneen tyhjiön rasvaisella ja vain vähän ravintopitoisella ravinnolla. Alfatyyhtysen ravinnonkeruutaidot ovat vajavaiset, joten erityisesti koiraat voivat kärsiä erinäisistä puutostiloista. Ruokailun jälkeen alfatyyhtyset yleensä alkavat kaivata turvallisen pönttönsä lämpöä. Se näkee edessään illan ainoan mahdollisuuden päästä pois saalistusalueelta. Alfatyyhtynen levittää siipensä ja hakkaa niitä haparoiden vastatuuleen. Esi-isiensä lailla nuori koiras liitää perään antamattomasti läpi myrskyn silmän. Sulavat siiven iskut kiidättävät sitä kohti toivoa paremmasta huomisesta. Vain tämä itään puhaltava virtaus voi viedä sen takaisin kotiin. Onnistuuko alfatyyhtynen päämäärässään? Vai joutuuko hän tarpomaan läpi betonitundran auringon nousuun asti? Miehen luonto. Tiistaisin 9:00.